Voitteko kuvitella? Tällaistakin harrastetaan, nimittäin Webasto, joka sijaitsee tuolla jossain, niin Webasto on kaikessa viisaudessaan ja kertomatta muille päättänyt, että kun 800 tuntia tulee täyteen, niin sitten tulee virheilmoitus. Webasto vaatii huollon ja sitten kun katsoo vikakoodin lukijalla, niin se ilmoittaa, että tämä hehkutulppa, joku jännite, joku hehkutulpan virhe joka tapauksessa. Ja sehän ei pidä paikkaansa. Katsoin YouTubesta löytyy Lököverkkarimieheltä hyvä video juurikin siitä, että kun 800 tunnin raja paukkuu, niin sitten menee ihmisiltä Volvoista vuosimallia 2008-2000 jotain 18 tai jotain tämmöistä, niin lakkaa vaan toimimasta. Ja sitten haluttaisiin asiakkaita lypsää hirveästi rahaa, vaikka vehkeissä ei ole mitään vikaa, ja kaiken lisäksi niin onhan niissä nyt omat releet ja vastukset ja muut virheilmoitukset. Nyt on kyseessä vaan siitä, että tulee 800 tunnin raja täyteen. Ja minä poika menin katsomaan mittarilla, mulla on semmonen Elekmalta tilattu mittari, tai toi lukija, niin kappas vaan, tasan 800 tuntia näytti siellä käyttötunteina. Siitä minä päättelin 1+1, että tässä taitaa olla käynyt niin. No nyt sitten tapahtuu seuraavaa. Otetaan tuolta noimuovi pois, niin päästään toivottavasti Webaston pinniin kiinni. Sitten tässä on tilattu ihan perus Waccomin tämmönen adapteri. Se pannaan kiinni ja sitten tuolta semmoisella softalla, mikä myös löytyy ilmaiseksi netissä, niin päästään siihen käsiksi ja katsotaan hetken päästä vähän lisää. Nyt mä lähden ihmettelemään aukomaan täältä tätä kaveria. Mutta eikö ole törkeetä? Törkeetä tämä on, minä sanon. Ja jossain oli vielä, katsoin jonkun YouTube-videon, oli ihan kysytty Volvolta, että mikäs tää tämmönen juttu on, niin siellä oli, että ei myö mitään tiedetä. Ei olla koskaan tiedettykään. Voi olla, että Volvo ei tiedä, mutta tiesikö Webasto? Jätän sen avoimeksi. Sittenhän me käydään vaan purkamaan. Siis can you believe it? Se toimii, kun vaikea uskoa itsekin, mutta niin se vaan toimii. Elikkä tommosella alligaattorilla, pienellä piuhalla, niin maa tulee tänne Waccomin 4-pinniin ja toi tulee tonne, plussa tulee tonne 16 pinniin, eli se saa sieltä virtansa. No sitten tämä 7-pinni, tämä keltainen, eli K-pinni, eli datapinni, niin sen mä oon vienyt tuolla liittimellä tähän piuhaan kiinni. Piuhan laitoin rosvoliittimellä tonne tänne Webaston tommoseen pieneen keltaiseen. Siellä kulkee se data. No mä en saanut tuota liitintä sieltä irti kätevästi, niin mä laitoin rosvoliittimään. Mä voin sitten klipsasta tosta poikki ja vetää teipillä kiinni, jos tarvii joskus vielä päästä sinne. Ja tässä on 20 tämmönen Waccomin adapteri. Tilasin Elekmalta. Tuli muuten päivässä, harvassa verkkokaupassa niin nopeasti. Ja sitten kokeiltiin, niin toi ylimääräinen tosta pois. Täällähän tämä data on ja tossa, kattokaa, 800 tuntia ja 5 minuuttia. Elikkä datalukko on kyseessä. Voi ketkut minkä tekivät. Ja sitten me ruvetaan seuraavaksi sen, täällä on, mennään tänne, eli tämä on tämä kaveri, tämä Lököverkkaritallin äijälle muuten suuret kiitokset, kun viitsit tehdä ton videon. Oli muuten pelastus ja on moni muukin tuolla kiittänyt ja minä kiitän myös. Ei muuta kuin hattua päästä. Niin tämän videon mukaan ei tarvi edes katsoa sitä venäjänkielistä videoa eikä se toista jotain brittivideoa, kun tossa oli riittävän hyvät ohjeet ja
sitten vaan otetaan sieltä datadumpi pihalle, katsotaan sieltä se yksi rivi. Voitte katsoa tuolta detaljit tuolta videolta. Turhaan mä niitä tässä nyt välttämättä luettelen. No niin, siinä se nyt kirjoittaa sitä dataa sinne jo kohta. Katsotaan, tuleeko meillä, muuttuuko meillä siellä sitten tuo working hours, mikä on tossa. Jännää. Yes, working hours muuttui 32 tuntiin, se on aivan riittävä. Joo. Sen pitäisi olla siinä, sitten mä kokeilen. Ja sieltä se ääni tulee! Se on siinä! Se on siinä! Se on siinä! Se on siinä! Oi väljet! Tässä saattaa tulla kohta vähän kärryä, pannaan tosta pikkasen ovea auki. Annetaan sen nyt puksuttaa. Siellä se vaan. Siellä se pöhiksee. No. Sitten vaan kans kiinni, omaiset on nähty ja himaa. Eli tässä on lyhykäisyydessään mitä se tarvitsee. 3 tämmöstä krokotiilia tai hauenleukaa, miskä näitä sanotaan, akulle, että saadaan virtaa. Ja se 3. menee sitten sinne datapinniin. Se on täällä. Mulla oli tämmönen avite. Tää tulee tänne näin. Ei tarvinnut suoraan pinniltä ryöstää näin, tällä lailla näin. Sitten se voi kumminkin osua tuohon viereiseen. Ei haluttu mitään oikkaria. Kyllä se saisi siihen, mutta sitten pitää olla tosi varovainen, ettei se liiku. Niin kuin tällä laitto tähän, niin pystyy sitten ryöstää suoraan tuosta piuhasta tolleen. Mutta oli miten oli, niin tämmöiset hauenleuka tai rokotiiliparit, nämä maksaa 5,90 vissiin Biltemassa, ettei paha. Ja toi vakkomi, se on parikymppiä. Niin noin tarvitaan. Kytkös, softa pihalle, nollataan se yksi rivi sieltä, softa takaisin sisään ja voilà, toimii. Ihmeellisen hieno juttu.